Moikka Claude. Miten evdb.fin edellinen kalenteriviikko sujui edelliseen verrattuna? Tässä oli nopea esimerkki kolmostason tekoälytyöskentelyssä. Tällä videolla käydään 3 eri tasoa, miten tekoälyn kanssa voi työskennellä tietotyössä. Mä näytän jokaisesta konkreettiset esimerkit ja selitän, että minkä takia ainakin omasta mielestä vasta taso 3 oikeasti mullistaa sitä työntekoa. Taso 1 on, että teen samoja asioita, mutta eri tavalla. Tämä on käytännössä se, että käytetään jonkunlaista tekoälychattia, kuten ChatGPT, Gemini tai Claude, ja käytännössä se korvaa googlaamisen. Nämä tekoälychatit on oikein hyviä työkaluja ja ne voi säästää kymmeniä minuutteja, ehkä jopa tunnin tai pari päivätyöstä, riippuen, että minkälaista työtä sitä tekee. Ne on erittäin hyviä hakemaan tietoa, yhdistelemään sitä ja muokkaamaan sitten aina vastaustaan sen mukaan, että mitä kirjoittelee sinne seuraavaksi. Näiden työkalujen ehkä iso rajoitus on se, että se tapahtuu periaatteessa aina irrallaan siitä itse työstä, eli se on erillinen ohjelma tai nettisivu, mihin mennään, kirjoitetaan, keskustellaan vähän sen tekoälyn kanssa ja sieltä saadaan sitten vastaus, joka voidaan sitten viedä johonkin toiseen työkaluun. Nämä tekoälychatit ei muista hirveän hyvin aiempia keskusteluja, vaikka nykyään siellä onkin erilaisia muistitoimintoja ja sitä joutuu aika usein korjaamaan ja kertomaan vähän niin kuin samoja asioita, jotta saa samantyylisiä vastauksia. Ja nämä tekoälychatit ei myöskään tee mitään sun puolesta silloin, kun sä et ole itse siellä, eli ne on hyvin reaktiivisia. Taso 2 on se, että teen samoja asioita mitä aikaisemminkin, mutta teen ne nyt paljon helpommin siellä, missä se työ tapahtuu. Todella monessa ohjelmassa on nykyään sisäänrakennettuja tekoälypalikoita. Näitä on muun muassa Microsoftin Copilot, joka löytyy nykyään oikeastaan joka paikasta, ja Gemini esimerkiksi Googlen Gmailissa tai Notionin AI Notionissa. Nämä voi olla aika hyviä työkaluja, kun me ollaan jo siellä kontekstissa, jossa me tehdään sitä työtä, ja usein nämä pystyy myös käyttämään sitä tietoa hyvin paljon paremmin, mitä meillä on esimerkiksi aikaisemmista keskusteluista tai esimerkiksi sähköpostista löytyy. Ja hyvänä puolena on se, että ei tarvitse hyppiä eri sovellusten välillä ja kopioida ja liittää mitään vastauksia, vaan kaikki tapahtuu jo siellä, missä itse työtä tulee tehtyä. Näiden työkalujen huonona puolena ainakin, mitä itse koen, on se, että ne ei ole hirveän läpinäkyviä. Mä en aina ihan tiedä, että mikä malli siellä on käytössä, minkä verran siellä on kontekstia ja ylipäätänsä mitä kontekstia se on sitten ottanut. Voi olla aika vaikea toistaa ja auditoida, että mitä se tekoäly sieltä sitten antaa, ja usein sitä päätyykin sitten vähän tekemään saman työn 2 kertaa, kun siinä tarkastelee. Taso 3 on sitä, että ruvetaan tekemään asioita, mitä mä en muuten pystyisi tekemään tai en ehtisi tehdä. Tällä tasolla me ei enää käytetä mitään valmiita työkaluja tai tekoälychatteja, vaan me ruvetaan rakentamaan tämmöistä omaa assistenttia, agenttia tai jopa omaa käyttöjärjestelmää. Tällä tasolla annat jonkunnäköiset ohjeet tälle tekoälylle esimerkiksi claude.md-tiedoston kautta, annat sille pääsyn tiedostoihin, mihin haluat, ja pääsyn myös eri ohjelmiin, joihin sinä haluat antaa pääsyn. Tällä tasolla voisin käydä läpi 2 eri esimerkkiä. Ensimmäinen esimerkki liittyy yhteen mun projektiin evdb.fihin, joka on tämmöinen suomalainen täyssähköautojen tietokanta, ja joka viikko mä päivitän sinne nykyisten autojen muuttuneita hintoja ja lisään sitten autoja, joita on juuri julkaistu ja sieltä ei aikaisemmin vielä löydy. Jos tämän tekisi manuaalisesti, se tarkoittaisi, että lataisi noin 150 tämmöistä hinnasta PDF:ää, kävisi ne läpi ja päivittäisi tiedot. Cloud Cowork on Clouden tämmöinen ei-koodikäyttöliittymä, vaikka taustalla pyörii toki se Cloud Code, jossa mä pystyn antamaan pääsyn esimerkiksi Excel-tiedostoon ja kansioon, johon mä yksinkertaisesti lisään nämä PDF-hinnastot, Cloud käy ne läpi ja katsoo, onko siellä tullut muutoksia hintoihin, näyttää ne mulle ja sen jälkeen mä pystyn sitten päivittämään vaan ne, jotka on muuttunut. Toki tämän voisi viedä vielä paljon pidemmälle, jossa Claude ottaa sen datan sieltä ja päivittää sen myös automaattisesti, mutta ikävä kyllä näiden hinnastojen laatu ei ole vielä ihan sillä tasolla, että sieltä saisi aina luotettavaa dataa. Ja toinen esimerkki, jossa mennään sitten Cloud Coden puolelle, vaikka taisin aikaisemmin mainita, että tällä kanavalla ei hirveästi mistään koodiasioista puhuta, niin tässä mulla on Cloud Code tämmöinen extension lisäosa Microsoftin Visual Studio Codessa, ja se käyttöliittymä on itse asiassa hyvin samanlainen tämmöinen chattipohjainen kuin sitten Cloud Cowork tai ihan perus tekoälychatti.
Täällä näin mä oon omassa kansiossa, jonne mä rupean rakentamaan sitten tätä omaa projektiani ja tätä omaa kontekstia. Ja sieltä löytyy cloud.md-tiedosto, jossa mä oon listannut kaikki mun projektit, niiden tavoitteet. Siellä on pääsy Notioniin, jossa mä hoidan esimerkiksi to-do-listoja, ideoita ja muuta. Ja sen lisäksi sillä on pääsy Posthogiin, josta mä saan web-analytiikkaa, Google-hakukone-maailmaan Google Search Consolein kautta ja sitten YouTube-analytiikkaa. Videon alussa nähty esimerkki on juurikin tämä näin. Eli tässä näin mä pystyn keskustelemaan tämän tekoälyn kanssa ja se näyttää mulle, mitä mä haluan niistä lähteistä, mitä minä haluan. Ja tämä on sitten maailma, jonka mä voin viedä hyvin pitkällekin. Eli mä voin täällä ruveta analysoimaan vaikka yksittäistä videota ja miettimään, että miksi se performoi eri lailla kuin edellinen. Ja tämä taso 3 on mun mielestä se maailma, missä oikeasti tekoäly rupeaa tekemään asioita sun puolesta, joita ei ehkä pystyisi tai ei olisi aikaa tekemään itse. Esimerkiksi evdb.fi on meikäläiselle sivuprojekti, johon ei ole laittaa ikävä kyllä kuin muutamia tunteja viikossa. Ei mulla olisi mitään saumoja lähteä tekemään jatkuvasti analyysiä, jossa mä haen dataa 3-4 eri lähteestä ja varsinkaan syventyä sitten näihin löydöksiin. Tässä näin, kuten monessa muussakin tekoälyssähän on se hyvä puoli, että voin laittaa näitä komentoja sinne taustalle juoksemaan ja sitten ruveta itse tekemään jotain muuta. Ja siellä taustalla sitten, kun ollaan kaikki datat haettu ja tehty analyysit, niin voidaan jatkaa sitä keskustelua. Eli mulla voi olla vaikka näitä tämmöisiä AI-assistentteja samaan aikaan käynnissä vaikka kuinka paljon. Käydään vielä nopeasti läpi nämä eri tasot. Eli taso 1 oli se, että teen asiat eri tavalla ja tässä näin useammalle henkilölle se varmasti on se, että käytetään jonkunlaista tekoälychattia tai Googlen AI-modea sen sijaan, että ennen vanhaan vaan googlattiin. Taso 2 on se, että mä rupean tekemään asioita helpommin siellä, missä se työ jo tapahtuu ja nämä on useimmiten erilaisia AI-palikoita tai tämmöisiä aputyökaluja, jotka on sitten näissä sovelluksissa sisällä. Ja taso 3 on sitten se, että ruvetaan tekemään asioita, joihin mä en muuten pystyisi tai ei olisi aikaa. Ja kuulen erittäin mielelläni kommenteissa, että millä tasolla oma AI-työskentelysi on tällä hetkellä. Ja jos tämä maailma kiinnostaa enemmän ja ehkä varsinkin toi taso 3, mutta et ihan tiedä, että mistä aloittaa, niin voit käydä vierailemassa meikäläisen aigentti.fi-sivulla. Sitä kautta meikäläiseltä saa joko valmiita palikoita tai sitten voidaan järjetä tämmöisiä työpajoja, joissa rakennetaan yhdessä ja tarkoituksena on ilman muuta se, että sen jälkeen sitten osataan ja voidaan näitä ruveta itse kehittämään pidemmälle. Ja linkki löytyy tähän näin videon alta. Jos tykkäsit tästä videosta, laita peukkua ja jos katsot YouTuben puolella, niin laita ihmeessä myös kanavaa tilaukseen. Nähdään seuraavassa.